All right. Ja nyt otetaan mukaan ne, jotka olivat alkueristä kolme parhaa joukkoa. Eli näin liikkeelle mennään ja kärkipaikan menemään. Juha Pere, ja myöskin hän otti lähtövoiton alkuerän lähdöstä, eli jos tässä nyt jotain etiäisiä voisi miettiä, niin kyllä siellä jotain pienempiä. Matkaa enää viimeinen vartti jäljellä ja noin 25 metriä on kaulaa Juha Pereen nähden. Eikä siellä perällä käytetään mitään haastaa. Lähtö numero 28, 42.